Hei. No hivenen kaoottiselta, mutta se kai kuuluu asiaan. Nyt on saatu tää kaikki roina tähän esille tällä suurella miestyövoimalla, jota meillä oli tässä näin. Ja odotellaan paljon festivaaliväkeä paikalle tietysti, että päästään myymään hullun kiilto silmissä. Hei, mä oon Iina Rissanen ja mä oon harjoittelijana Kyldyksessä. Aloitin juuri ja nyt pääsin mukaan festivaalitunnelmaan. Ja tunnelma on lämmin ja positiivinen. Valmistaudutaan tekemään suuria kauppoja. Hienoa julkaisutoimintaa, kirjoja löytyy. Ja Kallen hattuja kaikkialta maailmasta, että nyt on ainutlaatuinen tilaisuus tulla niitä ostamaan. Ja kyllä, todellinen myyntivaltti. Sitten on vaan kaikkea tällaista muuten vaan mielenkiintoista. Niin kyllä, ja murhaa se. Kyllä, kaikenlaista tietoa. Esitteitä on tietenkin paljon ja ne lähtee ihan ilmatteeksi. Kyllä, samoin kuin kynnyslehti. Tulkaa tänne ja täällä voi. Täältä saa hyvää keskusteluseuraa mielenkiintoisista asioista ja tietoa. Kaikkein paras osasto ja täällä ei pelkästään Kynnys, vaan muutkin vammaiskumppanuuden järjestöt täällä, joita itse varmaan tässä vielä haastattelee pitkin matkaa.